Tiedot epäilyistä alaikäisiin kohdistuneista seksuaalirikoksista Oulussa ja Helsingissä ovat pistäneet poliitikkojen vauhtia. Tänään puhutaan seksuaalirikosten ehkäisemisestä. Tervetuloa mukaan. Oikeusministeri Antti Häkkänen, tiistaina ministeriösi ilmoitti uudesta raiskauslainsäädännön kokonaisuudistuksesta, joka laitetaan liikkeelle. Sitä on jo esivalmisteltu, mutta miksi tultiin ulos juuri tällä viikolla? Niin, viime keväänä itse asiassa noin vuosi sitten jo käynnistin tämän arvioinnin, että pitäisikö Suomen raiskaus- ja seksuaalisen hyväksikäytön lainsäädännön kokonaisuus uudistaa. Sitä on itse asiassa tilkkutäkkimäisesti uudistettu 2000-luvun puolella ja ne tunnusmerkistöt ei enää pelaa yhteen. Ja se pitää kokonaisuudistus tehdä, jotta kovista teoista tulee kovat rangaistukset, lievemmistä lievemmät. Mutta ja samoin siellä myös ottaa kantaa tähän, että pitäisikö lasten seksuaalisen hyväksikäytön tunnusmerkistö muuttaa raiskaussääntelyn piiriin. Miten Oulun ja Helsingin tapahtumat ja niistä käyty keskustelu vaikuttivat ministeriön päätöksiin? Ne ei itse asiassa liity mitenkään tähän näin. Eli meillä on rikosrangaistuspäivä kerran vuodessa Vantaan vankilassa järjestetään. Ja tämä oli jo päätetty joulukuussa, että tämä julkaistaan siellä. Se sattui tuolle viikolle. Ja mä korostankin sitä, että nämä toimenpiteet, joita vaikkapa rangaistusten kiristämiseksi on tehty, ne on tehty jo ennen näiden Oulun tapahtumia, eli yleisesti halutaan kiristää rangaistusten tasoa, ei nyt liittyen pelkästään näihin tapauksiin mitenkään. Taustalla myös kansalaisaloite. Tiedotteessa sanotaan, että suostumuksen asema raiskauksen tunnusmerkistössä vahvistuisi nykyisestä. Kannatatko itse kansalaisaloitteen muotoilua, jossa siis suostumusta korostetaan raiskauksen määrittelyssä? No, tämä on itse asiassa käynnistetty aikaisemmin kuin kansalaisaloite, tämä meidän arviointityö siitä, että pitäisikö tämän Ruotsin mallin mukaisesti vahvistaa suostumuksen näkymistä siellä raiskauksen tunnusmerkistöstä. Myöhemmin on tullut myös tämä kansalaisaloite, mikä on sinänsä ihan hyvä. Mutta rikosoikeuden professorit on pitänyt sitä muotoilua pikkusen ehkä heikkolaatuisena. Nyt työryhmä valmistelee tunnusmerkistön. Kannatatko itse? Minä olen linjannut tuon työn siihen työryhmään niin, että suostumuksen asemaa vahvistetaan tunnusmerkistössä niin, että oikeustieteen alan tutkijat, professorit, syyttäjät, muut tulkitsevat, että mikä on se oikea tekninen muotoilu, jotta rikosvastuu toteutuu. Kerrotaan kansalaisille, mitä se suostumus tässä yhteydessä tarvitaan. Sitä, että tällä hetkellä Suomen raiskauslainsäädännön raiskauksen tunnusmerkistö on säännelty niin, että jokainen teko, sukupuoliyhteys on raiskaus, jos siihen ei ole suostumusta. Mutta ne suostumuksen elementit on kuvattu ilman sanomalla sanaa suostumusta. Tämä on niin kuin, käytännössä kirjoitustekninen tapa. Kyse ei ole siis raiskauksen rangaistuksen tasosta, vaan siitä tekniikasta, miten tunnusmerkistö kirjoitetaan, jotta tuomarit kykenee mahdollisimman tehokkaasti tuomitsemaan rikolliset vankilaan. Niin, Ruotsissa on puhuttu yhteisymmärryslaista ja ensitietojen mukaan jossain rajatapauksissa syyttäjä on kiitellyt sitä ja se on johtanut kovempiin tuomioihin. Tämän halusin ministerin kanssa käydä läpi. Oikeusministeriön aloitteen lisäksi eduskuntaryhmät ovat toimineet tällä viikolla. Olette sopineet vireillä olleiden kolmen lakiesityksen vauhdittamisesta. Mennään aivan hetken kuluttua niiden sisältöön, mutta Katri Kulmuni, keskustan pääministeripuolueen varapuheenjohtajana. Miksi nyt reagoidaan vieläpä ehkä hieman poikkeuksellisella tavalla tällaisena yhteisenä rintamana? Kyllähän ne tapaukset on ollut syvästi järkyttäviä ja on syntynyt uusi ilmiö, jossa me tiedetään, että täältä turvaa hakeneiden joukossa on ollut myös ihmisiä, jotka ovat luoneet turvattomuutta. Ja sitä varten ei meidän turvapaikkajärjestelmä ole luotu. Sitten tähän liittyy myös samaan tämä seksuaalirikosten lainsäädäntö, jota Suomessa on jo pitkään pitänyt kiristää ja kokonaisuudistus on hyvä, että se on lähtenyt liikkeelle, mutta toki olisi ollut hyvä, että siihen esitykseen olisi tullut ne minimirangaistusten kiristykset jo vaikkapa sieltä ministerin esityksestä, mutta hyvä, että puolueet pääsivät siitä yhteisymmärrykseen ja se tulee. Ne laitoivat siellä eduskunnassa. Kyllä, ne tuli eduskunnassa, ne ei ollut vielä siinä sinun esityksessä valitettavasti. Sitten se tunnusmerkistö. Kysyn tähän väliin, että tässä on käyty keskustelua myös siitä, että onko kyse uudesta ilmiöstä vai onko kyse itse asiassa ilmiöstä, joka on ollut jo pidempään olemassa. Kun sanot, että on uusi ilmiö, niin kysy kaikilta aivan lyhyesti, kenen mielestä tässä on uusi ilmiö? Ei ole uusi ilmiö. On uusi ilmiö se, että tietyllä tapaa maahanmuuttajia on tässä mukana, mutta lapsiin kohdistuvat seksuaalirikokset on vuosikymmenten ilmiö Suomessa. Ei ole uusi. Sanna-Mari,
seksuaalisväkivallassa ei ole kyse uudesta ilmiöstä. Omassakin lähipiirissä, niin kuin varmasti jokaisen meidän lähipiirissä, on tapauksia, tiedän useita tapauksia, että on kohdattu seksuaalista väkivaltaa, raiskausyrityksiä, seksuaalista häirintää, monenlaisia tekoja. Että kyllä tämä on niin kuin laaja, pitkään yhteiskunnassa ollut ilmiö, ja esimerkiksi naisia ja ihmisoikeusjärjestöt on pitkään vaatineet sitä, että seksuaalirikoslainsäädännön kokonaisuudistusta tarvitaan, pitää tehdä suostumusperusteinen raiskauslainsäädäntö ja sitten näitä minimirangaistuksia, niiden tasoa pitää kiristää. Tarvitaan tämmöinen kokonaisuudistus. Ja mä olen siitä iloinen, että tämä työ on käynnistetty ja nyt toivon, että tälle löytyy niin kuin mahdollisimman laaja puolueiden välinen yhteisymmärrys, aivan kuten nyt eduskuntapuolueet löysivät yhteisymmärryksen näistä tietyistä kohdin, jotta tähän kokonaisuudistus saadaan tehtyä. Tämä on tosi tärkeä iso asia, ei ole kyseessä uusi ilmiö. Tämä on vakava kysymys ja toivottavasti tähän saadaan nyt yhteinen näke. Leena Meri, en ole varma, halusitko näyttää, että on uusi ilmiö vai ei, mutta pyysit ainakin puheenvuoron. Joo, pyysin puheenvuoroa. Totta kai siis seksuaalirikoksia on meillä ollut vuosikymmeniä, eikä meillä muuten sellaista lainsäädäntöäkään olisi. Mutta kyllä tämä on uusi ilmiö siinä mielessä, että tämä on joitakin vuosia jo muhinut tuolla Suomessa, että tietyt maahanmuuttajaryhmät on ahdistellut alaikäisiä tyttöjä ja jopa lapsia. Ja niin se on sillä lailla uusi ilmiö, josta ihmiset ovat kiukuissa ja perustellusti. Et jos mietin, olen omassa työssäni joutunut lukemaan asiakirjoja ja tapaamaan ihmisiä, jotka on ollut seksuaalisen väkivallan uhreina, niin se on aivan järkyttävää, että et tuomioistumessakin, kun olin töissä, niin moni asia ei tullut yöuniin, mutta nämä tuli. Se on niinku todella järkyttävää. Ja tuossa oli vähän, kun puhuttiin näistä hallituksen esityksistä, niin nämähän ei ollut mitään uusia toimenpiteitä, mitä eduskuntaryhmät nyt... Ei ole, ja niihin mennään hetken kuluttua missä enemmän. Missä ilmoitettiin mutta... tuki niille lakiesityksille, jotka toin jo syksyllä eduskuntaan. Ja niitä käsitellään hetken kuluttua. Tosiaan seksuaalirikokset näyttävät nousevan agendalle toden teolla, kun tekijä on ulkomaalainen. Ja on totta, että ulkomaalaiset ovat viime vuosina olleet yliedustettuina, etenkin raiskausepäilyssä. Krista Mikkonen, vihreiden eduskuntaryhmän puheenjohtaja. Miksi maahanmuuttaja tai turvapaikanhakija jotenkin tällainen keskustelu sähköistä jää? Niin kuin tässä tuli, niin tämä ilmiöhän sinänsä ei ole uusi. Meillä on valtavasti näitä seksuaalirikoksia. Se on itse asiassa ensimmäinen eduskunta jo silloin aikoinaan, niin naiskansanedustajat nosti tämän naisiin kohdistuvan seksuaalisen väkivallan. Ja meillä on pitkään niin kuin, sanon, puhumattomuus vallinnut tämän asian suhteen. Ja valitettavasti nyt meillä on niin kuin tämä, aina kun ulkomaalaiset on tekijöinä, niin yleensä siitä nousee iso kohu ja totta kai siis nämä tapaukset aivan järkyttäviä, mitä nyt Oulussa on ollut ja todella tuomittavia. Ja aina kun lapsiin kohdistuu rikoksia, törkeitä rikoksia, niin kyllä se koskettaa meitä kaikkia ja meidän poliitikkojen vastuu on se, että me puututaan siihen. Mutta niin kun, ei pidä niin kun ajatella, että tämä olisi nyt jotain uutta, vaan valitettavasti meillä on pitkä historia tässä myös lapsiin kohdistuvissa rikoksissa. Teidän muiden puheenvuorojen vuoksi annan Katri Kulmuni vielä selittää, kun lähdit liikkeelle kuitenkin sillä, että uusi ilmiö ja kollegat eivät tässä aivan sitä allekirjoita. Niin turvapaikan hakijoihin ja pakolaisiin liittyen. Et kyllähän se on uusi ilmiö, mitä vuoden 15 jälkeen on tullut. Ja me tiedetään, että meidän seksuaalirikoksissa on edustettuina Irakista, Afganistanista tulleita henkilöitä yli se, mitä siellä normaalisti on. Ja tietenkin tärkeää siinä lainsäädännön muutoksessa, mikä joka tapauksessa täytyy tehdä ja prosessi on ollut liikkeellä, niin kuin ministeri tässä sanoi, on sen tunnusmerkistön muuttaminen nimenomaan lapsiin kohdistuvien hyväksikäyttöjen osalta, että ne olisi raiskauksia. Meillä on tuomioistuin päätöksiä, joissa 10-vuotias lapsi, hänet on raiskattu, mutta tuomio on ollut hyväksikäyttö. Syyttäjä ei joutunut todistamaan sen, että lapsi ei olisi halunnut tulla raiskatuksi. Tämä on absurdi tilanne ja tämä olisi pitänyt kyllä olla siinä lakiesityksessä. Otan vielä virheellisen käsityksen. No, juuri tämä asia on siinä lakiesityksessä, joka nyt on lähtenyt valmisteluun. Se, että jatkossa lapsen kanssa sukupuoliyhteys katsotaan raiskausrikoksissa. Tämä on kyllä siinä, on piste. Kyllä. Ja ne esitykset, jotka on eduskunnassa tuotu jo marraskuussa, niissä myös nostetaan vähimmäisminimirajaa törkeimmissä tapauksissa 2 vuodesta 4 vuoteen. Jos on tehty raiskausrikos, joka täyttää myös törkeän seksuaalisen lapsen hyväksikäytön, niissä on minimi 4 vuotta jatkossa
maksimi 12 vuotta. Eli rangaistukset kovenee myös niissä. Lisää on tulossa ja ne valmistelut käynnistetään. Tunnusmerkistö muuttuu valitettavasti kuitenkin vasta ensi vaalikaudella. Mut hyvä, mutta hyvä prosessi on lähtenyt liikkeelle. Mä korjaan vielä väärän käsityksen. Teidät katsojille väärää käsitystä. Rangaistusten tasoon vaikuttaa rangaistusasteikko, ei niinkään tunnusmerkistö. Tunnusmerkistö vaikuttaa siihen, että kenet tuomitaan, miten tehokkaasti rikosvastuu toteutuu, mutta taas se, että rangaistusasteikkoja nostetaan nyt. Tunnusmerkistön muuttamistyö on myös käynnissä. Kyllä. Se on eri asia. Tämä itse asiassa on niin ytimessä siinä keskustelussa, kun puhutaan seksuaalirikoksista ja useat asiantuntijat ovat viime vuosina huomauttaneet liian lievistä tuomioista seksuaalirikosten ja raiskausten kohdalla. Ero muihin Pohjoismaihin on selkeä. Osittain siis ensikertalaislainsäädännön ja ehdollisten tuomioiden vuoksi, mutta tässä kun tämä keskustelu selvästi aukeaa näistä nyansseista, niin mitä te olette mieltä ja minkälaisia tuomioiden koventamisia, missä kohtaa sitä pitäisi tehdä? Sanna-Maria. Mä olen eri mieltä siitä, että nämä on nyansseja. Nämä on isoja kysymyksiä ja me olemme valmiita ja haluamme muuttaa sekä seksuaalirikoslainsäädännön määrittelyitä että sitten näitä rangaistustasoja. Hyvä. Me haluamme korottaa vähimmäisrangaistuksia kautta linjan. Meidän pitää katsoa tämä kokonaisuutena niin, että nämä rangaistukset ovat linjassa. Me haluamme kiristää näitä. Tämä on niin kuin iso linjakysymys. Ja sitten me halutaan kaikki myös muuten samaa mieltä tarkistaa sen, että onko joku eri mieltä näiden tuomioiden kohdalla? Ja sitten me halutaan muuttaa näitä määrittelyjä. Ja esimerkiksi raiskauksen osalta se pitää lähteä siitä, että onko kyseessä suostumus seksuaalisen kanssakäymiseen vai ei. Jos suostumusta ei ole, kyse on raiskauksesta. Ja nykyisinhän lainsäädännössä edellytetään väkivaltaa tai sen uhkaa. Meidän mielestä väkivallan käyttö, muun väkivallan kuin pelkästään raiskauksen väkivallan käyttö, niin se pitää olla koventamisperusteena. Mutta meidän on tärkeää myös tämä määrittelyn muuttaminen. Ja nämä ei ole nyansseja. Tämä on tosi iso, tärkeä asia. Raiskaussääntelyssä ei pelkästään edellytä sitä, että on väkivaltaa tai väkivallan uhkaa, vaan myös avuton tila. Henkisesti kypsymätön henkilö, joka ei kykene ilmaisemaan tahtoa, on tiedoton tai jotenkin muuten. Myös näissä tapauksissa voi saada tuomion. Eli nykysääntelykin lähtee siitä, että seksi ilman suostumusta on raiskaus. Mutta se kirjoitustapa, tämä on vähän enemmän juridiikkaa ja varmaan niin kuin oikeustieteilijöiden piirikuviota, mutta se sääntelytapa on erilainen. Mutta ei meillä Suomessa tällä hetkelläkään ole sellaista rikoslakia, että se sallisi seksin vastoin tahtoa. Ei missään tapauksessa. Tämä tuskin on kenenkään huomaa. Kyse on enemmän yksittäisistä tapauksista, jotka ovat herättäneet ihmisten huomiota, missä ehkä jollain tavalla on kyseenalaistunut se, että onko todella näin. Ongelma on se, että avutonta tilaa ei rinnasteta nuoreen ikään. Ja se on nyt se ongelma, mikä siellä tunnusmerkistössä on. Ja se täytyy muuttaa. Se olisi ollut hyvä muuttaa heti tähän lakiin, mutta on hyvä, että se koko rikoslain 20 pykälä, joka koskee seksuaalirikoksia, tulisi nyt uudistettua, koska niin kuin ministeri sanoi, se on tilkkutäkkimaisesti, siinä on tehty kiristyksiä. Sitten Kristi-Mukka. Musta on tärkeää, että me puututaan tähän näihin rangaistuksiin. Että niitä täytyy nostaa, näitä vähimmäisrangaistuksia. Näitä lastensuojelujärjestötkin ovat toivoneet. Mutta musta on tärkeää myös se, että silloin kun tehdään lainsäädäntöä, että sitä tehdään sillä tavalla rauhassa ja huolella harkiten. Että ei silloin, kun on joku tämmöinen tapaus päällä ja paine tulee sekä kansalaiset että median puolelta tosi kovasti, että nyt äkkiä jotain muutoksia, niin silti meidän pitäisi kyetä tekemään sitä harkintaa. Ja siinä mielessä nyt nämä lakiesitykset, mihin eduskuntaryhmät totesivat, että näihin voidaan tehdä nyt näitä kiristyksiä, niin ne on sellaisia, jotka oli nyt sisällä jossain jo asiantuntijoita kuultu, ja niihin on mun mielestä ihan oikein, että nyt puututaan. Mutta tämä kokonaisuudistus täytyy tehdä. Se on hyvä, että sitä on valmisteltu, sitä on pitkään toivottu, ja tämän suostumuksen puutteen kirjaaminen sinne olisi äärimmäisen tärkeää, mutta täytyy muistaa, että lapsi ei koskaan voi antaa suostumusta. Politiikassa tietysti toimitaan mieluummin suunnitellusti kuin reaktiivisesti, joskus myös reaktiivisesti, mutta nyt jos ajatellaan, mitä tällä viikolla tosiaan ehkä kertaan hieman, eduskunnassa on ollut siis 3 lakihanketta, joita te olette päättäneet vauhdittaa ryhmien yksimielisellä päätöksellä. Hankkeet koskevat lapsen seksuaalista hyväksikäyttöä koskevien rangaistusten kiristämistä, poliisin henkilötietolakia ja kansalaisuuden menettämistä. Niiden ruotimisessa auttaa aivan hetken kuluttua muuten professori Tuomas Ojanen, mutta
sitä ennen, Leena Meri, mikä tämä käytännössä tämä lainsäädännön vauhdittamisen merkitys on? Joillekin kansalaisille on voinut tulla sellainen kuva, että nämä nyt menevät siitä vain eduskunnassa läpi, mutta näin ei ihan taida olla. No ensinnäkin, jos sanotaan siitä, että kun kutsuttiin nämä ryhmät koolle, niin silloin oli aluksi sellainen käsitys, että nyt kun ryhmät kutsutaan koolle, että nyt jotain uutta tapahtuu. Nythän ei niin kuin tapahtunut mitään muuta, aivan totta, niin kuin ministeri sanoi, se on totta, että nämä hallituksen esitykset oli jo eduskunnassa ja eduskuntaryhmät sitten kirjasivat yksimielisen kantansa, että me tulemme vauhdittamaan niitä. Ok, nehän olisi mennyt hallituksen tuella joka tapauksessa siinä mielessä läpi, mutta onhan tässä vielä se perustuslakikäsittely, että tietysti siellä joudutaan katsomaan sit se perustuslaillinen tarkastelu. Et on sillä se merkitys, että nyt tiedetään, että siellä ei ainakaan niinku tule vastustusta sille. Mutta siellä kokouksessa itse esitin, että meidän tässä pitäisi saada jotain uutta. Silloin kun oli Turun terroristiteko, niin tuli hallituksesta viitteitä, että säilöönottoa kiristetään. Laittomasti maassa oleville henkilöille tehdään jotain, kielteisen turvapaikan saaneita otetaan säilöön, mutta siitä ei ole sitten sen koomin enää sanaakaan kuullut. Ja hallitus kokoontui nyt pari kertaa ja nyt odotetaan, mitä uutta sieltä tulee. Tänään kyselytunnilla Mykkänen lupasi, kun kyselin näistä asioista, että sieltä tulisi jotain säilöönoton kiristyksiä. Mutta kansa haluaa kyllä jotain uuttakin. Ei tässä nyt pelkästään ole kysymys siitä, että me vahvistetaan vireillä olevia asioita. Ja te ainakin yritätte nyt siis saada myös välikysymystä sisäisestä turvallisuudesta. Mutta ministeriltä on kyllä kysyttävä tästä poliittisesta puolesta. On ehkä hieman erikoista, kun yksi hallituspuolue, Siniset, jolla on kuitenkin 5 ministeriä, on julkistanut oman aika kattavan listan. Niin miten sopivaa tällainen hallituskumppanilta on? Miksi te sallitte sen? Niin, jokainen poliitikko ja puolue vastaa omasta toiminnastaan itse ja toiminnan tyylistä. Että niitä vähän kattava lista siis toimenpiteistä, joissa aika moni olisi tällaisia ulkomaalaista tai turvapaikanhakijoiden asemaa. Jos mä sanoisin kokonaisuutena näin, että tästä ei synny katsojille väärää kuvaa, että me jotenkin yhtäkkiä oltaisiin nyt vasta tekemässä vaikkapa maahanmuuton kontrollin tiukentamista, ei. Sitä on tehty jo aikaisemmin. Palautusten nopeuttamista, karkotusten nopeuttamista, sitä on tehty koko nämä ajan. Nämä olivat jo hallitusohjelmassa. Kyllä, siellä juuri on se näin. Ja perussuomalaiset on, ja siniset, mutta ja kaikki on sitoutunut siihen. Siksi kysyn, että miltä se tuntuu, kun hallituskumppani vetää omalla urallaan? Tämä kuuluu perinteisesti hallituksen toimintaan, että joku saattaa tehdä myös julkisesti tuommoisia. Mutta mun toimintatapa on tietysti se, että neuvottelut käydään luottamuksen hengessä ja asiat valmistellaan perusteellisesti. Paheksutko hallituskumppanin toimintaa? He toimii omalla tyylillään. Mä en ole ikinä tollaista tyylistä tykännyt kieltämättä, mutta että jos tehdään lainsäädännön muutoksia, niin niitä ei pidä tehdä kiihkovallassa. Ne pitää valmistella huolella, niin kuin tämä kokonaisuudistus esimerkiksi. Mä oon kuullut viime päivinä sellaisiakin esityksiä, kiihkon vallassakin ehkä tehtyjä, jotka tosiasiallisesti laskisi rangaistustasoa ja jotka tosiasiassa on jo rikoslaissa. Nyt tässä on vähän sellaista niin kuin makua, että pitäisi ottaa rauhassa, päättää tahtotilaa, että halutaan kiristää rangaistuksia, halutaan muuttaa tunnusmerkistöä tähän suuntaan. Se pitää huolella valmistua. Puheet ovat tosiaan koventuneet jonkin verran ja vaalit ovat lähestyessä. Ei paniikissa. Arvo poliitikko siitä hommasta. Koska puheet ovat koventuneet jonkin verran, on aika hyvä meillä aika kuulla myös asiantuntija. Meillä on täällä istumassa valtiosääntöoikeuden professori Helsingin yliopistosta Tuomas Ojanen. Tervetuloa Aatokkiin. Ilta. Aloitan tuosta sinisten avauksesta sen takia, että he haluaisivat karkottamisen helpottamiseksi muuttaa perustuslakia. Ja käytännössä siis kumota pykälän 9 kohdan, jossa lukee, ulkomaalaista ei saa karkottaa, luovuttaa tai palauttaa, jos häntä tämän vuoksi uhkaa kuolemanrangaistus, kidutus tai muu ihmisarvoa loukkaava kohtelu. Miten kommentoit? No toi on selvästi räikeä ja vakavin ylilyönti, mitä nyt tässä keskustelussa julkisuudessa on tullut vastaan nyt viime aikoina, että tässä on vakavuut synnyttää se, että palautuskieltohan kuuluu tällaisten niin sanottujen ehdottomien perus- ja ihmisoikeuksien joukkoon. Siitä ei voida missään tilanteessa poiketa. Ja ei se ole pelkästään meidän perustuslaissa, se on kaikissa meidän keskeisissä ihmisoikeussopimuksissa, Euroopan ihmisoikeussopimuksessa, Euroopan unionin perusoikeuskirjassa, YK:n ihmisoikeussopimusjärjestelmässä. Se on näiden kaikkien niin kuin kulmakivi. Ja minusta on erittäin vakavaa, jos nimenomaan sitten vielä hallituspuolue, josta on kumminkin 5
ministeri ja yksi vieläpä ulkoministeri, niin tulee esittämään tällaista, joka oikeasti kyseenalaistaa ihan sellaisia perus- ja ihmisoikeusjärjestelmän ytimessä olevia asioita. Ja eduskuntaryhmät nyt vauhdittavat näitä kolmea esitystä, niin miten, jos tiivistää hieman, niin miten helppoa käsittelyä niille odotetaan? No se, mistä tässä on nyt toistaiseksi pitkälti keskusteltu, tämä lapsiin kohdistuvat seksuaalirikokset ja niiden rangaistusasteikkojen kiristäminen ja ylipäätään seksuaalirikosten niin kuin kokonaisuudistus, niin eihän siitä ole muuta kuin hyvää sanottavana myöskin perustuslain näkökulmasta esimerkiksi. Mutta jostain ilmeisesti ei ole pelkästään hyvää sanottavaa. No huomattavasti vaikeampi ja oikeudellisesti huomattava ongelmallinen on sitten tämä kansalaisuuden menettämisen ympärille menevä lisäehdotus, joka on nyt laitettu. Tässäkin on kysymys sinällään eduskunnassa jo vireillä olevasta hallituksen esityksestä. Eli siinä oli siis terrorismiin liittyviä kysymyksiä, siihen haluttiin lisätä seksuaali. Kansalaisuuden menettämisen perusteisiin halutaan lisätä siinä esityksessä, joka on vireillä eduskunnassa, niin valtio- ja maanpetosrikokset ja terrorismirikokset. Ja siinä ei ole nyt, niin kuin, tai ainakin se on helpommin ehkä hyväksyttävissä sen takia, että meidän kansainväliset sopimusvelvoitteet kansalaisuuden menettämiseen liittyvissä asioissa, niin sallii sen, että silloin kun on kysymys valtion elintärkeitä etuja vakavasti vaarantavasta toiminnasta, rikoksesta, niin silloin on mahdollista kansalaisuus perua tai ottaa se pois. Ja tässä on kuitenkin nyt huomattava se, että ei edes vakava rikos riitä, vaan sen pitää nimenomaan sen rikoksen vaarantaa valtion elintärkeitä etuja. Ja oikeastaan nyt jo joutuu toteamaan, että valitettavasti kuitenkaan seksuaalirikokset niiden vakavuudesta huolimatta ei tällaisia kynnyksiä ylitä. Sieltä sopimuksista tulee myös muita sellaisia rajoituksia, jotka on mun mielestä hyvä ottaa huomioon tässä. Ensinnäkään ei saa taannehtivin vaikutuksin säätää sellaista kansalaisuuden menettämistä koskevaa lainsäädäntöä. Myöskään alaikäisten tekemistä vakavistakaan rikoksista tai kansalaisuutta saa menettää. Ja tietenkin nyt kannattaako... Eli tässä vaiheessa yksinkertaisesti mä pidät mahdottomana, että tämä seksuaalirikoksen luottaminen... No se on hyvin monen ison kynnyksen takana. Ja koko ajan tässä keskustelussa pitää myös muistaa se, että kannattaa erottaa rikosepäilyt lainvoimaisista tuomioista. Ja vasta yleensä voidaan ryhtyä toimintaan silloin, kun on lainvoimainen tuomio olemassa. Pääministeri Juha Sipilä sanoi tiistaina, että aika moni ehdotettu toimenpide on törmännyt kansainvälisiin sopimuksiin tai omaan perustuslakiin. Tällainen puhetapa on kyllä viime aikoina oman tulkintani mukaan lisääntynyt presidenttiä myöten. Niin mitä se sinusta tarkoittaa? No ensinnäkin se on noin yleisempi tämän vaalikauden jonkinlainen teema. Syytetään perustuslakia tai kansainvälisiä sopimuksia siitä, että ei voida tehdä jotain. Se ei nyt ole yleisesti ottaen paikkansa pitämätön väite. Meillä tällä vaalikaudella vain ihan 1, 2, 3 lakiesitystä on niin sanotusti kaatunut perustuslaki. Nyt jos tässä asiakokonaisuudessa niin asiaa miettii, niin en mä nyt oikein näe, että perustuslaki ja kansainväliset ihmisoikeusvelvoitteet tässäkään kohden mitään ylivoimaisia esteitä asettaa, paitsi äsken mainittuja, mutta haluan korostaa sitä, mitä ministeri Häkkänenkin tässä toi esiin, että meillä on jo itse asiassa tällä vaalikaudella tehty huomattavan paljon tiukennuksia ulkomaalaislakiin esimerkiksi, ja näkisin noin ylipäätään, että pitkälti niin kuin pykälätasolla on tehty se, mitä voidaan. Jatkamme hetken kuluttua poliitikkojen kannalta kanssa erityisesti ennaltaehkäisystä, koska lainsäädäntömuutokset koskevat yleensä tilannetta, jossa rikos on jo tapahtunut. Millaisia aloitetta nyt poliitikkojen mielessä pitäisi edistää? No siis yleisempi huomio nyt näistä kolmestakin ehdotuksesta on se, että nämä kaksi nyt ainakin enemmän vähemmän on tällaisia jälkikäteisiä reaktiivisia keinoja. Ne tulee kuvaan mukaan tyypillisesti silloin, kun on jo tapahtunut. Et yleisempi haastehan nyt on saada erilaiset toiminnan muodot ja mekanismit ja keinot, mihin ryhdytään, niin ennaltaehkäiseväksi
proaktiivisiksi sellaisiksi, että ehkäistään ja torjutaan sellaisia ilmiöitä, joihin nyt yritetään puuttua. Tuleeko mieleen joku käytännön? No, esimerkiksi terrorismin vastatoimet ja niissä, jos katsoo, että millä saadaan kuitenkin pidemmässä juoksussa aikaan sitten nimenomaan toimintaa ehkäisevää toimintaa, niin ne on sellaisia sinällään aika, niin kuin aikaa vieviä keinoja, joissa puhutaan nyt erityisesti nyt niin kuin tässä kontekstissa voidaan puhua esimerkiksi kotouttamisesta, valistuksesta, koulutuksesta, opetuksesta. Että mä näkisin esimerkiksi, että eilen opetusministeriön suunnalta tulleet ehdotuspaketit on perusteeltaan tämän tyyppisiä. Eli se perussanottava on itse asiassa se, että lakipykälillä tässä ei kauhean pitkälle pötkitä ja varsinkaan tämän tyyppisillä, joita nyt on ollut toistaiseksi pitkälti tapetilla. Professori Tuomas Ojanen, kiitoksia vierailusta. Kysytään sitten poliitikoilta, jotka ovat tässä pöydän ääressä. Millaista apua kotouttamistoimenpiteillä esimerkiksi on tällaisia tapauksia, joista nyt viimeisen viikon aikana on erityisen paljon puhuttu? Annetaan Leena Meren aloittaa. No kiitos. Olen lueskellut tässä irakilaisen ja afganistanilaisen naisen näkemyksiä ja kertomuksia siitä, miten siellä niissä maissa suhtaudutaan naiseen ja naisia, tyttöjä ja heidän oikeuksiinsa. Kyllä se tosi vähättelevää on, että heidän kohdalla en tiedä, onko mahdollisuutta muuttaa sitä asennetta, jos on ikänsä kasvanut siinä asennemaailmassa, että nainen on niin sanotusti alempi ja miehen alainen. Ja perussuomalaiset on lähtenyt siitä, että ainakaan tällä hetkellä meidän ei pitäisi ottaa lisää turvapaikanhakijoita. Mutta kysyikin kotouttamistoimista. No mä kerron nyt, miten rikoksia ehkäistään. Niin se on yksi, me emme ota lisää tänne niitä henkilöitä, jotka... Mutta entä siitä kotouttamisesta? Tuleeko toimenpiteitä? Joo, pääsen siihen ihan justiinsa. Mutta niin kun, jos me otetaan koko ajan lisää ja vain yritetään kotouttaa ihmisiä, jotka tulee täysin erilaisesta kulttuurista, jotka on tällä hetkellä yliedustettuina kuitenkin näissä seksuaalirikoksissa, kun se on totuus. Sitä on niin kun turha kierrellä ja muuttaa tätä vain yleiskeskusteluksi. Niin rangaistuksen korottaminen, se tehoaa yleensä kaikkiin, mutta ei ihan kaikkiin. Ja sitten se, että ne rangaistuksen oheen voisi esimerkiksi määrätä stop-ohjelmia niin, että ne olisi pakollisia. Että täytyy käydä tällaisia kursseja, joissa käydään läpi sitä, että mitä varten sä teet tällaisia tekoja. Ja sitten pidetään esimerkiksi pois yhteiskunnasta, jos et pysty pitämään näppejäsi suoraan sanoen erossa nuorista ihmisistä. Otetaan mukaan muitakin, kun vastausta kunnolla siihen kotouttamiskysymykseen ei tullut. Krista Mikkonen. No, musta on tärkeää, että keskitytään ennen kaikkea siihen rikosten ehkäisyyn ja näiden seksuaalisten, ei ajatella nyt vaan pelkästään niin kuin maahanmuuttavan, ajatellaan laajemmin, koska me tiedetään, että näitä tekijöitä on ollut ennen ja on edelleen niin kuin koko kirjo. Ja sen takia on äärimmäisen tärkeää se, että me pystyttäisiin, ja tässä eduskuntaryhmien, kun me sovittiin tällä viikolla näistä toimista, niin me sovittiin myös siitä, että resursseja laitetaan tähän ennaltaehkäisemään työhön. Ja se on musta äärimmäisen tärkeää. Tässä on paljon tässä tapauksessa noussut tämä netissä tapahtuva tyttöjen houkuttelu ja lasten etsiminen. Ja se on kyllä semmoinen maailma, missä tänä päivänä musta, niin kun myös monet vanhemmat on aika hukassa. Ja me tarvittaisiin enemmän toimia siihen, että netti on turvallisempi paikka. Me ollaan tosi kiinnostuneita siihen ja huolehditaan siitä, että missä lapset on koulun jälkeen, miten liikenneturvallisuus toimii, mutta miten se nettiturvallisuus on, niin siihen pitäisi panostaa. Tämähän usein on sellaista piilorikollisuutta, että varmaan tällä viikolla olemme saaneet aika paljonkin tietoa median kautta. Monet vanhemmat sellaista, mitä eivät ehkä ole tienneetkään tästä maailmasta, missä nuoret toimivat, mutta mitä konkreettisesti, jotta siihen pystyttäisiin puuttumaan? No siis meillä nettipoliisitoimintaa on nyt lisätty, se on hyvä asia ja täytyy huolehtia, että se raha, mikä poliisille siihen on annettu, niin todella myös menee sitten sinne nettipoliisitoimintaan. Meidän pitää kouluissa, meidän pitää kuntien nuorisotoimien, lastensuojelun olla aktiivisempi, meillä pitää järjestöt on tehnyt hyvin paljon pitkään hyvää työtä ja heidän työtä pitää tukea ja huolehtia, että siellä on niitä paikkoja, turvallisia paikkoja, mihin ilmoittaa, jos tuntuu lapsi kohtaa siellä jotain epäilyttävää. Ja sitten koulutusta, siis ihan meille vanhemmille myös ja sitten tietysti ammattilaisille, että tiedetään, että mikä se nettimaailma on. Katri Kulmoni. Tietenkin näihin maahanmuuttopolitiikkaan liittyen ne prosessit, turvapaikkaa, hakemuskäsittelyt, palautukset, kääntämiset, ne täytyy olla niin kuin sujuvia. Siellä ei saa tulla tehtailua eikä
muuta, mutta sitten mutta tähän laajempaan seksuaalirikos... Liittikö sujuvuuteen myös se, että prosessit olisivat nopeampia? Kyllä, nimenomaan nuoret se. Nuoret miehet eivät niin pitkään olisi näissä vastaanottokeskuksissa. Kyllä, että käännyttämisten palautusten täytyy toimia ja turvapaikkahakemuksia ei saa tehtailla tässä maassa uudestaan. Se ei ole se järjestelmän tavoite, mutta sitten tähän kotoutumiseen liittyen ja uhrin asemaan. Uhria ei saa missään vaiheessa syyllistää. Ja nyt kun me ollaan tultu tämmöisiin netin kautta tuleviin uusiin ohjelmiin, jotka ovat aika erilaisia, mitä vaikka meidänkin nuoruudessa, niin on tietenkin hirvittävän tärkeää, että mennään myös sitten perusasioiden äärelle, että jokaisella lapsella ja nuorella on olemassa semmoinen ympäristö, koti, joku läheinen ihminen, jolle puhua kaikista vaikeimmistakin asioista. Ja on tärkeää, että meillä on rikosuhripäivystys, toivottavasti sitä saadaan myös 16-vuotiaille. On 24/7 rikosuhripalvelut ja puhelimet, joihin voi ottaa yhteyttä, että kenenkään ei saa jäädä siihen, ettei kerro. Kysy tässä välissä oikeusministerille. Tämä ei ole oikeudellisesti ihan helppo kysymys, kun sanotaan, että ei saa tehtailla niitä turvapaikkahakemuksia. Niin, kansainväliset järjestelmät kuitenkin mahdollistavat sen turvapaikan hakemisen ja useampaa kertaakin prosessin aikana. Niin, meillähän on nyt lakiesitys eduskunnassa näiden uusintahakemusten rajoittamisesta. Eli se, että voisi kerran vaan käydä Suomen oikeuslaitoksen prosessin läpi, ja sitten rajattaisiin sitä. Tällä hetkellähän meidän turvapaikkaprosessit kestää osittain näiden uusinta hakemusten kanssa. Ja tämä lakiesitys on eduskunnassa. Mä olisin todellakin toivonut, että eduskuntaryhmät olisi tukenut myös tätä, koska aivan ydinkysymys, tämän ilmiön hallinnassa on se, että me tunnustaa tosiasiat. Seksuaalirikoksia Suomessa on tapahtunut ennen maahanmuuttoa, mutta nyt tämä uusi ilmiö on myös se, että toimettomat ja kenties laittomasti maahan jäävät nuoret miehet muodostaa tietynlaisen haasteen suomalaiselle yhteiskunnalle. Tämä pitää pystyä sanomaan ääneen. Siihen tarvitaan viranomaisten kontrollia, siihen tarvitaan järjestöjä ja muiden työtä, mutta nopeita prosesseja ja palautuksia kotimaahan. Näitä lakiesityksiä me ollaan tehty nyt 80 kappaletta ja toivottaisiin tietysti myös näille opposition kyllä. tukea, meidän koska se on myös ytimessä kyllä. tämän koko hankkeen työssä. Viimeisen 3 vuotta me ollaan tietysti kuultu vain kritiikkiä tätä kontrollia kohtaan, koska Suomen pitää perustua järjestykseen ja turvallisuuteen tämän yhteiskunnan. Nyt ne toimenpiteet, mitä pitää tehdä seksuaalirikosten ennaltaehkäisyksi, niin nehän on nimenomaan näitä, joita tässä Krista Mikkonenkin mainitsi. Ennaltaehkäisevää järjestötyötä, matalan kynnyksen ilmoituspalveluita. Tässä on aika monta kysymystä jo pöydällä. Sanna Marin pitää saada mukaan tähän keskusteluun, mutta mainitsen tästä ulkomaalaisten yliedustuksesta näissä tilastoissa. Asiantuntijat, kuten oikeuspsykologi Julia Korkman tällä viikolla, ovat sanoneet, että tosiaan kulttuurieroista rikollisuuden taustalla pitää voida keskustella järkevästi ja rakentavasti. Esimerkiksi miten ihmiset tulkitsevat toistensa viestejä, niin tämähän ei ole aivan yksiselitteinen, vaan rangaistus tai palautuskysymys. Sanna Marin. Niin ensinnäkin minun mielestäni on hyvä todeta tässä se, että oli arvokas puheenvuoro, minkä professori tässä käytti. Tämä keskustelu ei saa johtaa siihen, että aletaan horjuttamaan kansainvälistä sopimusjärjestelmää, kansainvälisiä sopimuksia, ihmisoikeussopimuksia. Siihen tämä ei saa johtaa sen kaltaisiin ylilyönteihin, joita tässä on nyt valitettavasti nähty. Sitten mitä tulee itse tähän asiaan, niin minun mielestäni pitää keskittyä uhrien aseman parantamiseen, näiden seksuaalirikosten ennaltaehkäisyyn. Ja kun puhutaan turvapaikanhakijoista tai pakolaisista, niin pitää kuitenkin tässäkin tämän ulkomaalaislain kontekstissa muistaa se, että sielläkin on lapsia, naisia, perheitä mukana turvapaikanhakijoina ja pakolaisina. Eli ei, toivottavasti tässä ei mene nyt lapsi pesuveden mukana siinä mielessä, että totta kai nämä rikokset pitää tuomita kovasti. Tällainen toiminta ei missään nimessä ole hyväksyttävää. Nämä Oulun tapaukset, Helsingin tapaukset on järkyttäneet meitä kaikkia, mutta tässä kokonaiskeskustelussa pitää järki mukana, maltti mukana ja katsoa näitä asioita asioihin. Tästä haluaisinkin ehkä loppuun nostaa sellaisen asian, että ainakin oman kokemukseni mukaan sosiaalinen media, erityisesti tietysti Twitter viikonloppuna, niin oli aika kylmä paikka tai karu paikka. Siellä asia käännettiin mitä erilaisimpiin suuntiin, niin ehkä kysyin tässä, kun on poliitikkoja paikalla, myönnättekö kukaan, että te tai teidän ryhmissä tätä on käytetty jotenkin poliittisesti keppihevosena tai pyritty hyödyntämään tätä tilannetta?
Leena Meri haluaa vastata. No, me ollaan tästä vuosikausia näistä samoista asioista puhuttu, säilöönottamisesta ja siitä, että ei oteta tuolta turvallisesta maasta lisää turvapaikanhakijoita. Joten varmaan meidän retoriikka ei ole muuttunut, se on enemmän nyt muiden retoriikka muuttunut. Mutta se, noista kansainvälisistä sopimuksista, niin nehän ei tipu taivaasta, yksikään sopimus. Halusin vain sanoa sen, että kun tässä SDP-edustaja sanoi, että toivon, että tämä keskustelu ei johda siihen, miksi Herra Jumala ei voi johtaa? Jos meillä on sopimuksia, ihmiset niitä tekee, jos meillä on lakeja, ihmiset niitä tekee, totta kai me voidaan keskustella niiden tulkinnasta. Esimerkiksi Helsingin yliopiston professori Husu sanoi, että me ylitulkitaan niitä Suomessa. Miksei siitä voi keskustella? En mä ymmärrä ollenkaan. Saanko vastata ihan tähän, lyhyesti, tähän Sanna Mari, sitten haluan vielä puheenvuorot tähän. Ei ole kenenkään edun mukaista, että esimerkiksi ihmisoikeussopimuksia, ihmisoikeuden määritelmää tai sitä, että kun pakenee sotaa, konfliktia, hengenvaarallista tilannetta, niin on oikeus myös hakea turvapaikkaa. Tämän horjuttaminen ei ole kenenkään edun mukaista, mutta olen samaa mieltä siitä. Prosesseja pitää voida katsoa, tämä järjestelmä pitää olla tehokas, nämä rikokset pitää tuomita vahvasti ja kovasti, mutta ei pidä lähteä sellaiseen, joka murentaa tämän kansainvälisen oikeusjärjestelmän. Me kaikki tiedämme, että vaalit lähestyvät. Osa kansanedustajista on myöntänyt, että vaalit ovat vaikuttaneet tähän keskusteluun ja siihen, mitä toimenpiteitä on tehty. Pääministeri Juha Sipilä täällä A-studiossa taisi kyllä kieltää sen, että vaaleilla olisi juuri merkitystä. Mutta mitä te olette mieltä tästä keskustelusta, mikä on ollut aika rajua, Katri Kulma? Kysymys on ihmisten arjen turvallisuudesta, turvallisuuden tunteesta. Ja sikäli tietenkin poliitikoilla on vastuu hoitaa sitä asiaa siten, että jokainen kokee tämän maan turvalliseksi paikaksi, mutta olla myös esimerkki siinä retoriikassa. Minusta on tärkeää, että me pystyttäisiin keskustelemaan tästä lasten seksuaalista hyväksikäytöstä kiihkottomasti. Ja nimenomaan etsittäisiin ratkaisuja siihen, miten me voidaan estää. Ja nimenomaan myös näiden uhrien osalta niin antaa tukea, apua. Oulussa on iloinen, että Oulussa nyt tehdään työtä sen eteen ja sinne suunnataan resursseja. Mutta me ei myöskään voida käyttää tätä niin kuin poliittisena keppihevosena, on vastuutonta tätä kautta sit ajaa muita asioita. Että meillä on yhteinen huoli siitä, että tässä maassa lapset ei koe seksuaalista väkivaltaa ja jokaisella on itsemääräämisoikeus. Ja me tiedetään tämä historia tässä valitettavasti, miten valtava tämä seksuaalinen väkivalta Suomessa on. Antti Häkkänen. Niin, tässä varmaan pitää sinänsä pitää sydän lämpimänä, mutta järki kirkkaana, että pragmaattisesti ratkaista maahanmuuttoon liittyvät kysymykset, nostaa epäkohdatkin esiin. Seksuaalirikostilastot, maahanmuuton tietyt lieveilmiöt ja muut, ja hoitaa ne kuntoon. Niin, että mistään oikeusvaltion tai ihmisoikeusjärjestelmän ydinelementeistä ei luovuta, mutta niin, että yhteiskunta säilyy turvallisena ja järjestys tässä maassa. Ja ennen kaikkea ihmisten keskinäinen luottamus. Luottamus siihen, että rikoksia pystytään vähentämään ja poliisi hoitaa hommansa ja tuomioistuinlaitos oman hommansa. Se edellyttää toimenpiteitä, joita on jo tehty. Se edellyttää sitä, että kansanedustajat tietysti näyttää yhteistä tahtotilaa, niin kuin tällä viikolla on aivan mainiosti tehty eduskunnassa. Ja tässäkin pöydässä osittain. Kyllä, juuri näin. Ja kun vaalikevät tulee, niin uskon, että jokainen puolue vastuullisesti kykenee osoittamaan omia poliittisia tavoitteita, mutta niin kuin tässäkin nähtiin, löytämään myös vähän yhteisiä suurempia kansallisia intressejä. Kykenemme torjumaan tiettyjä turvallisuusuhkia tai epäluottamusta lietsovia toimenpiteitä. Tämä on hyvä lopetus tälle keskustelulle. Kiitoksia arvopoliitikot ja sydän lämpimänä, järki kirkkaana, ehkä mediakriittisenä huomiona. Tätä toivoisin myös joillekin median kolumnisteille. Seksuaalirikosteemaa jatketaan tällä kanavalla huomenna perjantaina paluun tekevässä Sannikka et Ukkola -ohjelmassa kello 20. Tällä erää hyvää illan jatkoa.